No niin, vertaillaan sitten vähän perspektiivitilan kuvia. Ylhäällä edelleen LVS 42, alhaalla LVS 44. Tässä hommassa LVS 44 on selkeä etu johtuen pidemmästä kantamasta, matalemmasta taajuudesta. Mutta niin kuin kuvista nähdään, niin LVS 42 täällä on muutama tukki, noin 15-20 metriä veneen edellä. Saadaan pikkusen erotellumpaa kuvaa, molemmista näkyy selkeästi, mutta ne löytyy myös 44, ei niin voimakkaasti. Sen jälkeen pohjassa rupeaa olemaan rakennetta. Näkyy vähän tuolla, siellä on vähän möykkyä ja nousua ja muuta, niin molemmissa näkyy edelleen se. Range on 32 metriä molemmissa. Säädöt on koetettu hakea mahdollisimman lähelle molemmissa samanlaista. Se voidaan sanoa suoraan, että 42 joutuu pitämään noin 10% korkeammat herkkyydet, että kuva vastaa 44 kuvaa. Se ei toki suuri ongelma. Sitten me nähdään vasemmalla puolella venettä pitkin tätä tumma reuna on jyrkkä penkka alaspäin, niin siinä nähdään tiivis pikkukalaparvi, menee pitkin sitä. Sieltä erotellaan yksittäisiä kaloja, myös 42, mutta mitä kauemmas mennään kuvassa, sen enemmän ne häviää, kun 44 koko matkalta ne tuolla näkyy. Sitten kun me kasvatetaan rangea, mennään 46 metriin, mikä on edelleen se maksimi range 42 kanssa. Nähdään edelleen sama homma, kuva pysyy kohtuu fiksuna, mutta äärirajalla mennään yli 35 metrin, kuva rupeaa pikkusen pimenee ja ei pystytä poimiin yksittäisiä kohteita niin hyvin, kun taas koko matkalta pikkukalaparvi näkyy aina 45 metriin asti täällä LVS 44 puolella, mikä on älyttömän hyvä erottelu, kun kyseessä on kuitenkin pientä särkikalaa. Ja mikä parasta, me voidaan vaan lisätä rangea. Tässä tapauksessa heitettiin vaikka 76 metriä. Edelleen meillä näkyy pohjan muoto. Pikkusen käännetään venettä, kun lähdetään tuulen mukana menee. Keulakone muodosti pikkusen häiriöä. Se sieltä katoo. Ja pohjan muotoa nähdään 70 metriin asti. Sieltä rupeaa kivikkoa tulee vastaan. Niin 75 metriin asti näkyy ja kaikki pohjassa olevat kuopat ja pienet nousut nähdään tuolla perspektiivikuvassa aina 60-80 metriin asti ja erottelukyky pysyy erittäin hyvänä. Että jos on mietinnässä ollut perspektiive-anturia, niin LVS 44 pitkälle kantamalle voi antaa erittäin hyvän suosituksen ja jos hakee lähitaisteluasetta, niin LVS 42 antaa äärettömän hyvän erottelukyvyn alle 35 metrin rangeilla.